Mutta tota niin, mutta joo, viinintekijöitä ja sitten journalisteja ja sitten tämmöisiä ihmisiä, niin kuin, jotka ammatikseen on viinien kanssa tekemisissä, ostajia, myyjiä. Joo. Mitä se? Se on vaan niin kuin sellainen, uuden sellainen niin kuin kaikista se isoin kilpailu tällä hetkellä. Niin. Mä en ole Suomessa, kun tämä voitto tuli, että se ei nyt hirveästi vaikuttanut. Mutta nyt sulla ei ole mitään saavutettavaa enää. Sä et saanut sen Oscarin, nyt sä voit niinku vetäytyä eläkkeelle. Jos mä lähden sitä viinitievetä pyörittää siellä uudestaan. Joo, joo, joo. Sä puhuit viimeksi tästä, että sä aloittaa sitten, jos yhtään niin, olisi yhtään niin, vaan. Niin. Sä voit lähteä meille klippeen millä vaan. Viinitieve uusi Seelanti chapter. Niin. Joo, joo, joo. Tämä on sister connection. Joo, kyllä. We are all sisters. Hei, Valtu, sä oot hommannut jonkun tosi joo, häiritsevän näköisen pullon. Tämmönen pullo jäi matkaa maahan tuolta eilisessä pikku palaverissa. Tossa, kysyisin sulta, että juot sä australialaisia viinejä niin kuin ylipäätään? Kyllä mä juon, joo, mutta... Niin. Ei anneta peukkuja nyt etukäteen. Kumman teistä oli niitä lampannussijoita, ne uudet selantilaiset vai australialaiset? Pardon me? Ja tässä tämmönen häröetiketti, tai ilmeisesti joku 35-vuotis juhlajulkaisu. Okay. Windham Estate Bin 555, ja se ei vissi tarkoita se bin enää nykyään yhtään mitään. Juodaan nyt tätä, niin saadaan niinku ikään kuin tasapainoa, että ensin valkkari ja sitten vähän punaista. Otatko sä sekoituksen? Joo. Se voi parantaa sitä paljonkin. Voi tulla vähän happoa lisää, mikä olisi ehkä tarpeen näissä shiraseissa. Noissahan vähän jotenkin... Penfoldsillahan niitä on niitä pinejä hirveesti. Pin sitä. Se on Nokia, tiedät sä, kännykkämalli. Sitä on ihan pihalle, että mitä sitä on. Niin, no se on vähän jo semmoista, että oikein tiedä mikä niistä on. Ne kun haistat tomaatti, mozzarella, basilika, tämmönen, tiedät sä. No mun mielestä enemmän ehkä tommonen mozzarella, basilika, tomaatti, mutta aika lähellä. Mutta on tässä ei semmoista jotain mentolia kanssa. Joo, joo. Ei kurkkuposti. Ei, se on toi... Eukalyptus. Eukalyptus, joo. Of course. Eli se on eukalyptuspastili siihen mozzarella, basilika, tomaatti leivän päällä. Niin... Onko niin Australiassa oikeasti niin kuin tämmöisissä niin kuin DOC tai vastaavassa niin kuin vaatimuksissa, että siellä pitää löytyä se eukalyptus? Joskus tuntuu, että sitä vaan niin kuin löytyy jokaisessa. Mä luulen, että se on enemmänkin sillä lailla sillä, että koska siellä on ne köynnykset ja niitä eukalyptuspuita on joka puolella, että se tulee niin kuin siitä. Aklumeni, terroir. Vähän tämmöistä kengurimakua ehkä niin, mun mielestä ja semmoista niinku down under makua ehkä myöskään. Down under makua. Siis mun mielestä tämä on niinku ihan käsittämätön ylipäätänsä tämä South Eastern Australia. Sehän tarkoittaa sitä, että ne rypäilet on voinut tulla ihan mistä vaan. Niin. Siis kun niiden piti Eurooppaan, jos ne halusi tuoda niitä niin laatuviin luokituksi, niiden pitää tulla jostain niinku tietyltä alueelta, joten ne loi tämän South Eastern Australia. South Eastern Australia, se on isompi. Koko Keski-Eurooppa, vähän Etelä-Eurooppa mukaan, niin varmaan on se oikein. Ja tämä tarkoittaa tietysti sitä, että tässä on kaikki, koska se on ainoastaan idässä ja etelässä niitä viinialueita. Tästä puuttuu vain Western Australia. Niin, joo. Niin, kaikki muut mahtuu tähän näin. Niin, siellä pieni alue. Kansasissa päin oikein ei enää viinikaudesta niin kasva, kun siellä on ympäri vuoden niin hirveä trooppinen helle. Tästä tuli tämmöinen kuin chili, tumma suklaa, eukalyptus, after eight. Vähän lakritsia vielä. Joo. Tässä on hirveästi kaikkea. Aika tuijut alkoholit. Mä tulen jotain ruskaa tässä. Kiitti, baby. Tässä on musta tämmöisiä sekundaarisia makuja aika paljon, just, että mikä se rypäle siellä on ikään kuin joku tumma. Mm. Paljon just tommosia eukalyptusta ja... Niin ainoa, mikä tässä oikein pinpointtaa sen Australia on nimenomaan tuo eukalyptus, joka on aika huikea tässä. Tähän muuten tuossa niinku vaikea ottaa kiinni mistään. No mutta annetaan tälle peukut, niin voidaan puhua ootinkaan lisää. Mä vaan ihan sivuttaen. Mä ajattelin, että taisi ehkä ollut näin, mutta kyllä se menee näin. Mä annan sit niinku sit välimaastosta tämmönen 25 yli. Tää on vähän... Snadit. Ei ollut viisori. Mutta ehkä tämmöisenä niinku hyvin tehty viini mun mielestä, kaupallisesti hyvin tehty viini. Että... Se on vissiin, niin onko tämä 13 euroa alkoista, että ikään kuin pykälän parempi, niin ihan bulkki. Siis sehän näissä onkin ärsyttävintä, että kun nämä on silleen teknisesti ihan hyvin tehty, se ei näissä ole silleen mitään vikaa per se, mutta siis niistä ei osaa oikein pinpointata mitään niinku juttuna. Se näissä on hyvä, että jos järjestät isot barbecueit ja sä hommat sinne todella hyvät lihat, niin tämä ainakaan varasta showta se ikään kuin. Täyttää niin tehtävänsä tekemättä mitään. Mutta enemmän menisi varmaan mukavasti siinä barbecuessa myös sillä lailla, että sit ei olisi sitä sillä lailla hirveätä skeidaviiniä, vaan olisi sillä lailla, että tämä on ihan tämmöistä rapsakkaa ja tämä menisi hyvin porsaukirjusten kanssa. Ja...
grillatessa ja juoda puolet pullosta ja jatkaa sitten. Ja sitten tässä tämä rapeat alkoholiprosentit vielä, niin sen puoli pullon juo grillatessa, niin jututkin paranee huomattavasti sen jälkeen. Sitten on tosi ihan, sitten on varmaan ihan barbecue kingi sen jälkeen. Siis mä ajattelin, Arto hommas sulle ohjelman TV:ssä tämmöisen Chef Jouni-tyylisen kokkausohjelman. Chef Arto. Mutta mä en osaa kokata. No niin, no, mutta siis sehän siinä onkin tää vitsi. Sä voisit nyt... Mutta sä puhut niin kuin sä osaat. Ja kunnia hänen sielulle tämä edesmennyt Keith. Kuka sitä kukkeli? Keith Floyd. Keith Floyd, joka oli... Vitsi se oli. Maailma tarvitsee punaposkisen niin. Juomaan. Se oli niin, hyvä. Niin. Nyt olisi tässä ihan selkeä siis, aukko sulle nyt tähän siis, niin kuin pyrkiin. Kiitaan, mä tekin jotain intialaiset karjaa jossain rannalla Sri Lankassa. Sitten se siinä samaan joi punaviini, se ei sopinut ruoankaan yhteen, mutta se oli aina kännissä. Silloin oli aina vähän tätä kokille kanssa. Vähän. Tipsi. Te ette koskaan näistä jaksoa, missä Keith kävi Ruotsissa rapujuhlissa. Mä näen. Se oli legendaarinen. Se tapahtui akvaviittoon. Mä olin vähän. Tilliallergia taas iskeä aamulla. Tilliallergia. Se oli, mutta rauha hänen muistolleen. Joo, lähti liian aikaisin. Kunnia. Mutta toisin kuin se talo Jimin. Anyways, Ooti, sä oot nyt ollut kuukauden päivät tässä, niin nauttinut kesän viimeisestä hetkestä Suomessa, niin se on varmaan kiva ollut tulla Suomeen. Mitä sulla on nyt tulevaisuudessa, tässä lähetulevaisuudessa? Mitä takaisin Uuteen-Seelantiin vai mikä sulla on niin tässä? No mä ajattelin käydä tuolla Ranskassa sadonkorjussa nopeasti ihan vaan pari viikkoa tutustumasta biodynaamiseen viininviljelyyn. Okei. Okay. On härkää sarvista. Mihin päin lennähdät luomaan lantaa? Näinkin hienosti kuin tuonne Bordeauxen Juha Berglundin Chateau Carsaan. Ah, no niin, sinne sitten. Joo. Monelle suomalaiselle varmaan tuttu niin, paikka. Siellä on sitten niin monta suomalaista viinintekijää, eikä vaan onko Berglund ei taida olla viinintekijä? Hän on kyllä vaan ihan, hän on niin, vaan patron. Joo. Niin. No, mutta sitten siellä on ainakin yksi suomalainen viinintekijä ja suomalainen viinintekijä isäntä samaan aikaan. Joo. Juha kutsus meidät sinne kanssa, me voidaan tulla sinne vähän polkemaan. Ei mielellään silloin, kun on sadonkorjuu, koska siihen liittyy aika paljon semmoista duunia, oikeaa työtä. Esimerkiksi silloin, kun pullotus on just hoidettu, niin... Niin. Tai jos on joku blending tai joku tämmöinen, se on aina kiva. Niin, se on muuten oikeasti. Niin. Räkäposkensia maistellaan kaikki viinikin läpi. Niin. Niin sä oot siellä sitten, kuinka sä oot siellä metsästä sen jälkeen uudelleen? Ihan pari viikkoa vaan käynyt tutustumassa tähän biodynaamiseen viiniviljelyyn tosissaan. Ja varmaan vähän syömässä juustoa. Ja sitten rupeat soveltamaan tätä biodynaamista viiniviljelyä sitten Juliherilla. Okay. No, ehkä kuitenkaan. Se on vielä, ei vieläkään ole resursseja riitä siihen kyllä. Okay. Mikä siis siinä on sitten niinku se, niinku, mikä vaatisi sitten resursseja, missä jää roikkumaan? Se on aika pitkälle semmoinen juttu myös, että siinä täytyy ihan uudestaan ruveta niinku sun kaikki uudet sprayt ja tällaiset. Uusiksi täytyy niinku lähteä kasvattaa sitä, ei niinkään vaan uusilla rypäillä, mutta täytyy koko systeemi pistää uusiksi. Siinä on enemmän mun mielestä sellaista, että tällä kun tekee muille ihmisille viiniä eikä ole oma viinitarha, että jos kävisi sillä, että tulisi sitten se hirveä botrytis infection sinne, niin ne ehkä välttämättä sitten ne ihan alkuvaiheessa ne biodynaamiset keinot vielä sitä pystyisi niin kuin tappamaan. Ja sitten jos sille käy sillä, että sä menetät koko sadon, niin sitten siinähän on taas koko elintä mennyt. Ei niin, että se olisi jotenkin niin kuin vielä huonompi, jos se sattuisi olemaan oma, niin. Mutta siinä olisi joku muu raha. Niin, aivan, että siinä menee joku, niin. Mutta sitten eksperimentointi. Tähän vasta-argumenttihan on tietysti se, että mitä kauemmin sä oot harrastanut biodynaamista viljelyä, niin sitä paremmin sun köynnökset niin kuin elää sen kanssa. Niin, ihan sopeutunut. Ja muuta, eikä tää ole niin suuri ongelma enää sitten, mutta mä vaan tässä vaiheessa, kun sä sitä niin kuin muutat, niin se saattaisi olla aika vaikeeta ja rahallisestikin iso juttu. Ja plus, että sun pitää liittyä kulttiin. Niin. Siinä pitää uskontoon, joo. Se on ihan oma uskontoon se biodynaaminen. Arto, sä oot monimutkainen kaveri, kun sä toisaalta puffaat kaikkea, mikä on biodynaamista, ja sitä haluat sen saada. Mä tykkään niistä viineistä, mutta en mä saa susta selvää sitten. Niin. Mä olen kauhean uskonnollinen ihminen, eikä kovin henkinen, eikä henkevä, eikä kovin fiksukaan. Niin älä aina keskity siihen juomista. Tomma allekirjoitan. Mutta siis loppupeleissähän sehän varmasti tulee vaan lisääntymään. Niin, ja mä luulen, että semmoinen tietynlainen niin kuin suoraviivainen luomu varmaan lisääntyy. Että se biodynaamisuus ehkä jää semmoiseksi pieneksi liikkeeksi, mutta... Niin, se luomu on vähän hankala sana, mä en oikein ymmärrä, mitä se tarkoittaa. Mutta tietty niin kuin natural wine, joka on tämä uusi niin. Luomu. Se on nyt muuten seksikkäämpi kuin biodynaamisuus. Onko se, ettei käytetä rikkidioksidia eikä mitään? Ihan vähän sitä salataan. Okay. Niin.
mutta niin kuin not during elevaas, eli vaan niin kuin tuli ennen pullotusta ihan sanallista. Joo, joo. Mutta kaatuuko ne sitten vuoden jälkeen ne viinit? Mä tälisin, että ne on ihan pimeitä ja sulla on korkkia. Sitten on kaatunut silloin. Okei. Niin, mikä on normaalia. Lievesti oksidoituneita ja muuta. Joo, joo, joo. Kolorasetti. Niin. Vähän amforas tehtyä ja niin. Skin kontaktia valkkareissa. Mutta jos on niin pakko pärjätä viinimarkkinoilla viinin tuottaja, niin sehän on yksi semmoinen hyvä niin erottautua. Erottautua joukosta. Ja sitten biodynaamisesti, mitä mä oon tavannut ihmisiä, niin sieltähän löytyy ihan normaalia ihmisiä, sitten löytyy ihan hihuleita. Ja ne on mielettömiä tyyppejä, jotka on ihan siis viksahtunut täysin. Ihan niitä flippaannut täysin. Joo, pari tavannut kyllä. Oletteko te koskaan, teidän pitää joskus käydä tekemässä tämä biodynaaminen tasting, kun juodaan, mitäs nämä nyt on, nämä lehti ja fruit day, leaf day, joo, fruit day. Teidän täytyy tehdä tämmöinen viiniteemän jakso. Mitäs pitää tavata vaan katsoja, eli tämmöinen biodynaaminen kalenteri on julkaistu, jonka keskeinen idea on se, että viini maistuu erilaiselta viikonpäivästä riippuen. Ja päivät on jaoteltu kolmeen juttuun. On lehtipäiviä, varsipäiviä ja juuripäiviä. Ja juuripäivinä ei saa juoda viiniä. Se maistuu pahalta. Niin, se maistuu pahalta, joo. Ja sanomattakin selvää, että tähän ei liity mitään tieteellistä tutkimusta. En mä tiedä, siis miten ne perustelee. Mä en ole niin hirveästi paneutunut. Se menee sen kuukierron mukaan kanssa se, että minä... Se on kaikki tätä gravity ja levity hommaa, painovoiman joo, perusteella. Mutta esimerkiksi kun nousu vesi, niin sitten nousee myös paremmin päälle. Tämä on näkymättömiä voimia. Itse kun niin. En usko edes sähköön, kun en sitä näe, niin ei sinänsä niin niele tätä purematta. Mutta ehkä siinä voi jotain. Ota siitä selvästi. Mä oon pari tällaista käynyt ja niin en ole ihan hirveästi saanut sellaisia ihan yksiselitteisiä vastauksia siihen, että... Kerrotaanko se etukäteen? Huomaathan maistuvat... nyt eron, että tämä on... Nyt juuripäivä, niin varmasti huomaat, että se ei ole yhtä hyvä. Ohjataksi vähän sitä ajattelua? Itse asiassa kyllä joo. Joo. Se meini, että se pitäisi mennä sillä lailla, että et tietäisi ollenkaan, että se meit vaan tastingiin. Suggestiolla on aika vahva vaikutus meihin ihmisiin. Mä olisin ihan valmista tiettyyn niin aivopesu, että joku yrittäisi niin oikein puffaa sitä. Niin sun pitää mennä sieltä. Siellä se onnistuu. Niin. Biodynaaminen viiniville. No ehkä ei se. Mutta joku muu oppi. No sun täytyy mennä... Mä olen viettämistä tähän viiniin. Mä olen viettämistä viiniin. Siinä oli pantu mansikkaa sekaan, siis se oli ihan kamalaa. Fresita. Siis se oli tuolla demilitarisoidulla alueella, eli täällä missä oli tämä Vietnamin välinen rajasana sodan aikaan. Se oli semmoinen yksikätinen mies, joka oli hukannut kätensä jonnekin sotatantereelle. Niin se piti semmoista baaria, minne kaikki oli kirjoittanut seiniin tai ihme terveisiä. Ja silloin oli sitten pullon vietnamilaista viiniä, ja mä tietenkin ostin sen pois ja kaduin sitä kyllä pitkään. Eli viini ei ole mikään leikkijuttu, että se osaa olla vakava asia kanssa. Ho Chi Minh oli viinintekijä. Joo, niin kuin Jeesuskin. Olisiko Kim Il... Mikä se Korean presidentti? Joo, Jongin. Kim. Hei, se ei ole presidentti, se on suuri johtaja. Niin, hän varmasti... Vissi ero. Okei, nyt on lähtenyt sopivasti raiteelta. Onko sulla ollut joku viimeinen silaus, minkä sä haluaisit heittää, joku terveiset? Voit kehu meitä. Parempi. Voin sanoa, että oli tosi mukava olla täällä toista taas. Kertaa täällä Viini-TVn sohvalla. Mutta ei oteta tavaksi. Ajaa, mä just ajattelin kutsua itseni ensi vuonna. Yes, yes. Ilkka. Kyllä, tästä sopii. Ehdottomasti. Hei, oli kiva, kun täällä todellakin ensi vuonna uusiksi. Niin, tosiaan käykää katsoa alkoista, pistää linkki alapuolelta tosta. Niin, joo, marraskuussa käsittääkseni. Savion Blankki ja sitten tämä Pinot Noir, joka tulee kanssa, mikä poistaa kokeilemasta suomalaista käsityötä. Kyllä, uudestaan. Ja hyvää sellaista. Ja kohta Viini TV 1 vuotta, kuka olisi ikinä uskonut. Palataan asiaan. Moro.